Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Jes, ja sitten ollaan takaisin studiolla, eli palataan normaali rytmin pariin. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas jälleen kerran studiolla keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime viikolla tosiaan ei tullut tubeen jaksoa, koska oltiin Tampereen sijoitusmessuilla vetämässä livenä TC:tä. Ja tällainen niin kuin ensikertalaisena tämän niin kuin asian tiimoilta, niin se meni ainakin omasta mielestä ihan yllättävän hyvin. Joo, yleensä kuvaillaan täällä studiolla semmoinen 1,5 tuntia ja siitä leikkauksen jälkeen jää semmoinen 40 minuuttia ehkä jakson mitaksi. Vedettiin ensimmäistä kertaa livenä TC ja tosiaan ei tullut mitään isoja stiploja ainakaan. Jep. Ja se oli kiva, että tuli niin paljon yleisöä. Kiitos, että tulitte paikan päälle, ketkä kaikki siellä olikaan tuijottamassa meitä sirkuseläimiä siellä lavalla. Mutta ehkä joku huomasi meidän paitojen värit. Mä vähän sillä vahingossa laitoin punaisen. Toki mä oon edelleen vähän karhumainen tämän markkinakehityksen suhteen. Sulla on taas vihreätä paitaa päällä, niin ilmeisesti sulla on jonkinnäköinen bullcase tarjota meille tänään. Joo, tää oli ihan tarkoituksenmukaista. Että tosiaan nyt ollaan nähty niin pitkä laskujakso tuolla markkinoilla. Sentimentti on kääntynyt negatiiviseksi. Nämä asiat, mistä ollaan puhuttu viime jaksoissakin, niin tuntuu, että viime viikolla ehkä saavutettiin se ääripiste. Oli oikeastaan tämmöinen niin pieni hetkellinen romahdus käynnissä tuolla. Se näkyy etenkin kasvuosakkeissa, teknologiaosakkeissa, kryptovaluutoissa. Että toi viime torstai-aamun romahdus nähtiin, siellä oli 20, 30, 40% laskussa kryptovaluutoita muun muassa. Ja teknologiaosakkeissa, jos katsotaan vaikka ARK Innovationin ETF:ää, niillä oli 5 laskupäivää takana. 3 niistä oli 10% laskupäiviä, 2 pikkasen miedompia ja saavutettiin ehkä semmoinen laskukliimaksi, josta nytten mahdollisesti lähdetään tämmöiseen niin kuin vähän pitkäaikaisempaankin pomppuun. Ja tällä pitkäaikaisemmalla tarkoitan nyt useampaa viikkoa kuitenkin, kun nämä viimeiset pomput on kestänyt lähinnä päiviä. Lähdetään kurkkiin taas, mitä siellä pörssissä tällä hetkellä tapahtuu ja tässä taustalla taas jälleen kerran SP500 ja päivägraafit. Viimeis kun kuvailtiin jaksoa pari viikkoa sitten, niin oltiin vähän niissä asetelmissa, että mä olin sitä mieltä, että nyt ollaan laskutrendissä ja jos hinta tekee minkäännäköistä pomppua ylipäätään, niin sieltä tulee liukuvat keskiarvot ja painaa hinnan alaspäin. Ja sulla oli taas sitten tämä, että kun Fedillä oli just tulossa sinä päivänä, oliko seuraavana päivänä korkokokousta, niin sulla oli se niin keissi siinä, että lähdettäisiin pomppaamaan ylöspäin. Ja hauskahan tässä on nyt se, että nämä molemmat keissit kävi toteen. Eli se sun bullkeissi, että Fedi puhuu kurssit nousuun, se tapahtui, mutta heti kun tuli liukkari vastaan sieltä, niin se painoi myös sitten hinnan alas. Ja nyt 2 viikkoa myöhemmin niin ollaan selkeästi alemmilla tasoilla kuin viime kerralla, kun kuvattiin. Joo, tosiaankin meillä oli silloin taustalla tässä vahva ostopaineesta kertova kynttilä. Meillä oli silloinkin jo aika vahva lasku takana. Oltiin ikään kuin ylimyydyssä tilassa ja oletus oli se, että Fedi sanoo jotain sellaista, joka saa markkinan pomppaamaan. Ja itse asiassa tosiaan näin kävikin, eli tämä Fedi-päivä, keskiviikkopäivä, niin tämä oli isoin nousupäivä 2 vuoteen tuolla osakemarkkinoilla. Noustiin tuommoinen 3% ja tosiaankin se pomppu realisoitu, mutta kuten sanoit, niin toi 20 liukuva EMA, niin sai kurssit laskemaan sen jälkeen uudestaan aika nopeastikin ja sen jälkeen saatiin vielä aika raju tämmöinen laskuleiki tänne päätteeksi. Ja tosiaankin nyt viime viikon torstaihin mennessä oltiin tultu tuolta kaikkien aikojen huipusta jo 20% alaspäin. Mutta justiinsa muutamaa pistettä vaille se, että oltaisiin ylitetty se karhumarkkinan raja, eli toi lasku kokonaisuudessaan oli 19,95% suurin piirtein. Eli ei käytännössä vajottu vielä sinne karhumarkkinaan täällä SP500 puolella, muissa indekseissä kylläkin ollaan sinne vajottu. Ja usein justiinsa näitä 20% laskurajoilta ollaan nähty tuolla markkinoilla tässä finanssikriisin jälkeen pomppuja. Eli silloin Brexitin aikoihin sekä sitten silloin vuoden 2018-2019 vaihteessa, kun tultiin koko syksy alaspäin markkinoilla ja joulupäivänä markkinapohjassa, niin se oli justiinsa näitä samoja prosenttilukuja ja sitten niin kuin viime aikoina tai oikeastaan viime vuosikymmenen aikana toi 20% raja on tuntunut semmoiselta niin kuin vastustasolta tai tukitasolta tuolla niin kuin SP500 puolella, mistä niitä pomppuja on lähtenyt. Ja jos pikkasen laajennetaan kuvaa vielä, katsotaan viikkograafia, niin meillä oli takana 6 laskuviikkoa ja usein näin monta laskuviikkoa ei tule ja toi viime viikko päättyi siihen, että saatiin tämmöinen aika pitkä häntä tonne viikkokynttilän pohjalle kuitenkin. Ja oma oletus on ainakin se, että saataisiin tällä viikolla jonkunlaista helpotuspomppua, joka saattaa jatkuu tästä niin kuin useamman viikon eteenpäin kanssa.
Eli sun keissi kun on se, että nyt seuraavien viikkojen aikana nähtäisiin mahdollisesti nousevia kursseja, niin itsellä taas sitten kun on tämä kuukauden sääntö ja katsoo taas vähän pidemmällä aikajänteellä tätä markkinaa, niin taas jälleen kerran mulla on vähän semmoinen fiilis, tämä ei ole millään tapaa pidä paikkaa, mutta mulla on semmoinen fiilis, että toi 200 liukuvaa on semmoinen, mikä houkuttelee tuota hintaa kyllä vielä alaspäin, eli se haluaisi tulla koskea sitä. Voi olla, että tullaan just tämmöisillä pompuilla, mitä sä just niin kuin nimenomaan luovit tuolla, eli yrität haarukoida sieltä pienen pompun, ottaa siitä tuotot, sen jälkeen odotetaan taas laskevia kursseja, taas odotetaan pomppua, otat pienet tuotot siinä välissä. Mutta jos me mietitään ja mennään ajassa eteenpäin tässä, ja jos hinta laskee edes miedosti alaspäin tässä, niin toi 200 liukuvahan koko ajan pikkuhiljaa ottaa hintaa kiinni, ja ehkä tuossa noin 3600 paikkeilla, niin oltaisiin saatu nyt ensinnäkin noin 10% lasku nykyhinnoista, ja samaan aikaan 200 liukuvaa olisi aika lailla sit siinä samoilla tasoilla, jos nyt jatkettaisiin ehkä semmoinen noin 45 asteen kulmassa laskua alaspäin, niin se tuntuisi ehkä semmoiselta loogiselta, hyvältä longipaikalta ainakin itse, ja sen takia on itse vielä niin kuin suurimmaksi osaksi käteisenä, että odotan tämmöistä niin kuin parempaa aikaa. Joo, se voi hyvin olla, että tämä lasku tosiaankin jatkuu vielä tämän vuoden aikana, kun tässä ekana välissä saadaan jonkunlainen pomppu tuolla markkinoilla. Että niin kuin aika paljon tummia pilviä tuolla niin kuin tuntuu tällä hetkellä olevan kokonaisuutena tuon talouskehityksen, tuloskehityksen kannalta. Ja siten se voi tosiaankin painaa noita kursseja alaspäin tämän vuoden aikana, etenkin kun keskuspankki lähtee nyt tästä kiristämään vielä rahapolitiikkaa, niin voidaan nähdä laskevia kursseja tämän jonkunlaisen pompun jälkeen. Ja silloin me oikeastaan viime vuonna, ennen kuin me lähdettiin edes laskemaan, niin viime vuoden lopulla näissä TC-jaksoissa spekuloitiin sitä, että minne se lasku saattaisi tulla, koska uskottiin siihen, että jonkunlainen isompi korjausliike tulisi nyt tämän vuoden aikana. Ja silloin tosiaankin spekuloitiin, että se olisi justiinsa se 20% lasku tuolta huipuilta. Taidettiin piirtää jonkunlainen viiva tuohon 3900 pisteeseen. Ja periaatteessa se targetti on nyt saavutettu. Mutta kyllä tässä vaiheessa niin kun itse ehkä kallistuisin myös sen puoleen, että sitä tämän vuoden pohjaa ei olla vielä nähty. Ja nyt nähdään tämmöinen niin pidempi laskujakso, joka tosiaankin niin kuin niitä härkiä ja niitä vahvasti osakkeissa mukana olevia ja ehkä niitä vivuttajia todellakin niin kuin koettelee ja siirtää niitä osakeomistuksia ehkä sinne niin kuin oikeisiin käsiin, niihin vahvempiin käsiin näiltä heikoilta käsiltä, niin kuin yleensä osakemarkkinoilla tapahtuu. Että tämä nousu, mitä ollaan nähty viime vuosina, niin on ollut niin vahvaa, että tarvitaan tämmöinen pieni puhdistus, ja se on oikeastaan niin kuin terve asia osakemarkkinoiden kannalta, että arvostukset vähän normalisoituu, ja ne osakkeet siirtyy sinne niihin ikään kuin oikeisiin vahvoihin käsiin, ja sen jälkeen ollaan sitten taas valmiita semmoiseen pidempiaikaiseen nousumarkkinaan. Et yleensä nämä laskut on ollut tämmöisiä aika nopeita, ja sen jälkeen kun se pohja saavutetaan, niin jatketaankin suoraan taas ylös uusiin huippuihin. Ehkä vielä niin kuin löytyy sitä puhdistettavaa tuolta markkinoilta, että saadaan luotua se vahva pohja. Mutta jos katsotaan vielä Nasdaqia, joka tosiaankin on ehkä ollut se niin kuin johtava indikaattori tässä laskussa, niin Nasdaqin puolella semmoinen mielenkiintoinen kehitys tapahtui tuossa viime viikon aikana, että kun tämä lasku jatkuu erittäin vahvana, Nasdaqin on ollut vielä niin kuin SP-täkin selkeästi heikompi, niin jos katsotaan tätä koko nousumarkkinaa koronapohjista, tuonne huippuihin, mitkä tehtiin marraskuussa Nasdaqissa, niin viime viikolla laskettiin just tänne 50 Fibonacille, eli puolet siitä koko noususta, koronanoususta on käytännössä nyt syöty tuolla Nasdaqin puolella. Ja siinä mielessä nämä on niin kuin näin isossa mittakaavassa, kun meillä on tuommoinen niin kuin tosi tärkeä pohja ja tosi tärkeä huippu, niin nämä Fibonacci-tasot on kanssa aika tärkeitä, ja siten tästäkin niin kuin viittasin justiinsa oikeastaan ihan pari minuuttia sen jälkeen, kun oltiin kosketettu tuota tasoa, että olisiko tässä semmoinen paikka, missä pompahtaisi tuolla markkinoilla. Ainakin toistaiseksi se pomppu on niin kuin materialisoitunut ja lähtenyt justiinsa tuolta tasolta. Ja Nasdaqissahan laskettiin jo 30% tuolta huipuilta, eli selkeästi enemmän ollaan tultu alaspäin kuin tuolla SP500 puolella sen takia, että tämä Nasdaq, täällä on enemmän niitä teknologiayhtiöitä, jotka on ollut selkeästi heikompia. Samaan aikaan kuin SP500 on myös niitä sektoreita, jotka on ollut myös vahvoja, että siten se on pikkasen niin kuin tasapainottanut sitä indeksin kehitystä. Okei, eli Nasse on tullut nyt se 30% jo alas, niin tämähän tarkoittaa sitä, että nyt ollaan niin kuin oikeasti jo periaatteen tasolla ainakin laskumarkkinassa. Ja okei, sulla on nyt vihreä paita päällä, ja nyt odotetaan ainakin lyhytaikaista pomppua, ja niin kuin katsottiin, niin toi 20 EMA, niin aika hyvin painanut hintaa aina alas, niin olisiko sulla kumminkin sitten niin, että sitten kun ollaan saatu pomppua ylöspäin, niin sä ottaisit sitten shorttia kumminkin tuosta jostain liukuvien keskiarvojen kohdalta? Joo, ehdottomasti. Eli nyt
pikkuhiljaa voi alkaa toteamaan niin kuin teknisestikin, että ollaan mahdollisesti siirrytty pidempiaikaiseen karhumarkkinaan. Ja viimeksi kun puhuttiin aiheesta, niin tosiaankin tämä oli vasta ikään kuin neutraalissa tilassa. 200 liukuva keskiarvo oli sivuttain, SP15 oli silloin vielä nouseva, ja nyt pikkuhiljaa nämä liukuvat keskiarvot kääntyy kaikki ikään kuin laskutrendiin, ja on potentiaali siihen, että nähdään sitä niin kuin pitkittynyttä karhumarkkinaa, jolloin niitä ralleja voi shortata, etenkin kun nähdään, että ne rallit ei ole niin supervahvoja, että tämä oli esimerkiksi vielä niin kuin tämmöinen melkein nousumarkkinatyyppinen vahva ralli, jossa käytännössä mentiin pelkästään vaan ylöspäin. Toki karhumarkkinarallit on niin kuin prosentuaalisesti aina usein tosi vahvoja, mutta niin kuin, tämä hintaliike oli niin vahva, että tämä vaikutti melkein siltä, että tämä olisi niin kuin palaamassa vielä uudestaan nousutrendiin. Mutta nyt kun nähdään, että meillä on kaikki liukuvat keskiarvot tulee alaspäin, 200 liukuva keskiarvot tulee alaspäin, ja jos tässä mennään niin kuin vähän aikaa tämmöisessä sivuttaistrendissä, ja siihen tosiaankin tuo 200 alkaa niin kuin saavuttamaan tätä hintaa ja on selkeässä laskussa, niin semmoisessa kohdassa niin kuin näkisin, että se on niin kuin paremman todennäköisyyden shortti, kun spekuloida tässä niin kuin sivuttaismarkkinassa, että mennäänkö nyt alaspäin vai ylöspäin, kun ollaan käytännössä joka kerta viimeisen 10 vuoden aikana tämmöisessä tilanteessa jatkettu ylöspäin. Niin että olisiko tämä kerta ollut se, kun mennään alaspäin, niin toki nyt jälkikäteen nähdään, että tultiin alaspäin, mutta se ei välttämättä ole se parhaan todennäköisyyden trade siinä vaiheessa, kun ei ole vielä semmoista selvyyttä asiasta. Mutta uskon, että tässä voidaan saada niin kuin hyviä shorttipaikkojakin seuraavien kuukausien aikana. Sen jälkeen, kun ollaan nähty jonkunlainen pomppu tuolla markkinoilla ja ikään kuin päästy pois tuolta ylimyydystä tilasta ja ehkä semmoiseen tilanteeseen, missä valtaosa jo olettaa, että ollaan lähes takaisin uuteen nousumarkkinaan, niin sit siinä vaiheessa, kun se sentimentti alkaa olemaan positiivinen, niin lähdetäänkin uudestaan vielä seuraavaan karhumarkkinalaskuun. Tässä nyt viimeiset puoli vuotta oikeastaan tultu niin kuin indeksitasollakin jo alaspäin, ja se ehkä saattaa tuntua ainakin joistakin uusista sijoittajista pitkältäkin ajalta, mutta sitten jos miettii niitä kovimpia sankareita ja sotureita, jotka on istunut jonkun tämmöisen kasvuhypelapun kyydissä, mitä itsekin tuli tehtyä tuossa viime vuosina, niin siellä ne on 2001 vuoden alusta käytännössä lasketellut, ja tässäkin on esimerkkinä NIO, eli tämmöinen sähköautovalmistaja Kiinasta, niin se on tullut jo 82% tuolta huipuista, ja tämä lasku on ollut pitkä ja tuskallinen. Joo, mä tosiaankin kävin läpi Norditin pohjoismaisten asiakkaiden omistetuimpien osakkeiden listaa. Itse asiassa NIO löytyy sieltä 4 tuolta jenkkeihin listatuista firmoista 4. omistetuimpana. Ja sieltä samat listat löytyy aika korkealta GameStopia, AMCtä, Lucidia, toista sähköautovalmistajaa, Plug Poweria, vetyfirmaa, Coinbasea, kryptovälittäjää, Beyond Meatia. Tunnetaan näistä tai kasvispohjaisista lihatuotteista ja Oatlia Ruotsista, joka on jenkkeihin listattu, sitten Rivian ja Fisker, jotka on kanssa sähköautovalmistajia. Ja niiden graafit näyttää suhteellisen identtisiltä, eli tosiaankin siellä ollaan tultu semmoinen 70, 80, osas jopa 90% alaspäin sieltä huipuilta. Eli tosiaankin tämmöiset niin tarinaosakkeet, joissa se on ehkä niin kuin se arvostus perustunut enemmän siihen hypeen, siihen tarinaan, eikä välttämättä niinkään siihen alla olevaan bisnekseen, jota on ehkä niin kuin vetänyt sitten muut tekijät, ja ne on ollut kuumia sektoreita hetken aikaa, ja karannut ne arvostustasot aika korkealle. Et siinä mielessä toi on ollut kyllä niin kuin tosi karu tämä lasku siinä mielessä, että yksityissijoittajat, jotenkin varmaan semmoiset, jotka on jo niin pitkään ollut markkinoilla, niin on lähtenyt siinä hypessä näihin mukaan, ja ne nousu, kun näyttää niin hyvältä ikään kuin se hinta vahvistaa sitä tarinaa, niin nyt tähän toiseen suuntaan, kun ollaan tultu tuon huikean nousun jälkeen, tämä huikea lasku, joka on tosiaankin kestänyt jo reilusti yli vuoden ajan, niin täällä on kyllä varmaan tullut niin kuin ruman näköistä jälkeä, ja tämä niin kuin oikeastaan alleviivaa sitä, että pitää olla se oma tutkimus tehtynä siellä, kun sijoittaa näihin firmoihin, ja hajautus kanssa kunnossa, että ei ole pelkästään mukana tämmöisissä niin kuin tarina- ja hypefirmoissa, koska näillä on kaikilla oikeastaan niin kuin järjestään ollut samanlainen kohtalo tässä, etenkin viimeisen puolen vuoden aikana, että pahaa jälkeä on tullut kyllä. No joku saattaa miettiä, että mitä tässä nyt puolen vuoden aikana oikeastaan tapahtunut, että minkä takia nämä hinnat on nyt lähtenyt niin roimaan laskuun, niin okei joo, täällä 2021 alussa, niin varmasti oli ylilyönti niin kuin ylöspäin mennessä, jonka jälkeen hintahan tasaantui tässä ja haki vähän suuntaa jonkun aikaa, kunnes sitten Fediltä tulikin ilmoitus, he muuttikin pelisääntöjä markkinalla siinä mielessä,
ehkä normaalimpaan suuntaan, mutta joka tapauksessa siellä korkoja ruvetaan kiristämään ja rahapolitiikkaa ylipäätään ruvetaan kiristämään, jolloin nämä persnettoa tekevät firmat, niin ne ei enää olekaan paperilla ihan niin hyviä kuin silloin, kun sitä helikopterirahaa jaettiin. Ehdottomasti näin, ja just se toi korkojen nousu on vaikuttanut vahvasti siihen, että kuinka näitä voittoa tekemättömiä firmoja arvostetaan. Jos katsoo tätä samaa koria, mitä me ollaan täällä TC:ssä jossain vaiheessa, ehkä just silloin, kun oltiin tässä tämän nousun jossain vaiheessa, niin ihmeteltiin, että miten nämä voi nousta tällä tavalla, että tässä ei ole niin kuin mitään järkeä, että nämä nousee tällaisella kulmakertoimella nämä voittoa tekemättömät firmat. Siinä oli niin kuin selkeästi niin kuin hypeä taustalla, ja nyt näkee, että mitä on loppupeleissä niin kuin tapahtunut, eli markkina on normalisoitunut, se käytös on normalisoitunut, että noiden ei ehkä koskaan olisi pitänytkään olla missään nimessä noin korkealla, ja nyt ollaan niin kuin sen jälkeen, kun on eka viisinkertaistu, niin nyt ollaan tultu niin kuin myös niin kuin koko ryhmänä, koko korina 70-75% alaspäin, että nyt ollaan niin kuin paljon normaalimmissa arvostuskertoimissa kyllä tuolla. Ja tämän tosiaankin näkee, että koska yksityissijoittajat niin vahvasti lähti mukaan näihin tämmöisiin niin kuin tarinaosakkeisiin, niin tässä on tämmöinen arvioitu yksityissijoittajan osakesalkun kehitys tuolta vuoden 2020 alusta versus SP500 keltaisella. Eli niin kuin näkee, että vuoden 2020-2021 alkuun niin kuin yksityissijoittaja, joka oli mukana tämmöisissä niin kuin hypelapuissa, niin voitti selkeästi indeksin. Vaikutti, että on niin kuin ammattilaisia parempi sijoittaja, kun tuotot oli ihan selkeästi kovempia, mutta nytten tämä salkku on oikeastaan niin kuin kääntynyt tappiolle tuolta vuoden 2020 alusta samaan aikaan, kun SP500 indeksikehitys kuitenkin on vielä osingot mukaan lukien tuolla noin plus 27% tai jotain tämmöistä. Että tässä osalta näkyy se, että kuinka toi laumapsykologia toimii osakemarkkinoilla. Että periaatteessa kun joku sektori ja joku asia on tosi kuumaa, niin usein kaikki menee siihen samaan suuntaan, kunnes sitten se arvostuskerroin, mikä on niin kuin ehkä yliampunut, niin normalisoituu kuitenkin jossain vaiheessa. Niin jos sieltä ei ole hypännyt pois, niin sen yleensä sitten saa sitten tutattua tuolla oman salkun puolella. Et siinä mielessä tässä on toivottavasti tullut myös arvokkaita oppikokemuksia niille uusimmille sijoittajille. Että tosiaankin niitä voittoja kannattaa kotiutella, jos tuntuu siltä, että ne arvostuskertoimet karkaa. Kannattaa tutustua niihin yhtiöihin ja tosiaankin katsoa myös sinne että miten niistä tulee voitollisia yhtiöitä, koska sitä kautta ne yleensä vasta niin kuin pitkässä juoksussa luo omistajille sitä arvoa, ne yritykset, eli kannattaa panostaa siihen osakevalintaan. Mutta toki myös nyt viime aikoina etenkin nämä kaikista vahvimmatkin yhtiöt on saanut tämän kurssilaskun. Eli tässä on Nvidia, joka oli vielä maailman top 10 markkina-arvoltaan suurimpien yhtiöiden joukossa tässä muutamia kuukausia sitten, ennen kuin tämä vahvin kurssilasku on tässä realisoitunut Nvidian osalta. Eli tämäkin yhtiö on tullut tuolta viime vuoden lopun huipuilta, tuon 55% alaspäin. Eli täälläkin on niin kuin selkeästi nämä arvostuskertoimet ehkä vähän lyönyt yli, mutta samaan aikaan nämä on kuitenkin semmoisia voittoa tekeviä yhtiöitä, jos katsoo noita niin kuin isoimpia teknologiayhtiöitä. Et näistä kuitenkin voi löytyä sitten niin kuin pidemmällä aikavälillä hyviä sijoituksia, kun poimii oikeita yhtiöitä näistä, jotka tekee voittoa ja on selkeät niin kuin edellytykset jatkaa kuitenkin kasvua tästäkin eteenpäin. Et siinä mielessä markkina varmasti tarjoilee tällä hetkellä niin kuin hyviia sijoituspaikkoja näissä yhtiöissä, koska nämä on sektorina kanssa painettu tosi alas. Eli jos katsoo vaikka Amazoniakin tässä, niin tämä on tullut 45% tuolta huipuilta. Eli täällä on niin kuin tosi laajalla rintamalla lyöty nyt näitä kaikista isoimpiakin yhtiöitä. Että toi maailman top 10 on saanut kokea pienen muodonmuutoksen tässä viimeisten kuukausien aikana. Ja itse asiassa maailman suurin yhtiö ei olekaan enää Apple, vaan Apple on tipahtanut Saudi Aramcon öljyfirman alapuolelle markkina-arvossa mitattuna. Ja täällä on tapahtunut niin kuin vähän uudistusta sitten tällä puolella myös. Eli Apple oli kävi tuolla noin 3 biljoonan markkina-arvossa. Se on tippunut 2,3. Ja samoin toi Amazoni lähes 50% tiputuksen jälkeen on sekin tippunut tuohon enää 1,1 biljoonaan. Ja Tesla kanssa samaan tapaan kuin nuo kaikki muut firmat, niin sieltäkin on lähtenyt semmoinen 45% suurin piirtein arvosta. Eli Teslakin on enää vain 750 miljardia. Että samoja laskuprosentteja suurin piirtein näissä kaikissa, että Amazoni, Facebook, Tesla, ne on kaikki laskenut tuommoista noin 50%, eli
Kova puhdistus ollut täällä niin kuin isommissa firmoissa kanssa. Että on Saudi Aramcon lisäksi varmaan vaan Berkshire Hathaway ja Johnson & Johnson, tämmöiset vähän defensiivisemmät firmat, on kasvattanut arvoaan tänä vuonna. Eli sieltä kuitenkin löytyy myös niitä nousijoita tämän vuoden puolelta, ei pelkästään laskijoita. Ja siten tuo SP500 on sinnitellyt pikkasen vahvempana kuin nämä muut indeksit, koska sieltä löytyy niin laajasti hajautettu näitä firmoja. Ja jos katsoo vaikka ExxonMobilia, joka oli vielä tuolla koronakuopassa vähän yli 100 miljardin firma, niin tämäkin on noussut melkein 400 miljardin firmaksi, eli lähelle maailman top 10-listaa nyt, kun tämä on ollut vahvassa nousussa, etenkin öljyn hinnan nousun tukemana tässä. Ja jos katsoo näitä tämmöisten isojenkin energia-alan firmojen kurssigraafeja, niin nämä on taas oikeastaan niin kuin aika kaunissakin nousutrendissä ollut tässä pidemmän aikaa, ja nämä nousuprosentit on kanssa tosi kovia. Eli siinä mielessä nämä on kyllä niin kuin tukenut selkeästi markkinaa, ja tälläkin hetkellä tuolta niin kuin markkinalta osakevalinnalla löytyy tämmöisiä vahvassa nousutrendissä olevia osakkeita, että ne on aika pitkälti tuolla hyödyke-energiakategorioissa tällä hetkellä. Ja yksi kategoria esimerkki on kanssa nämä tankkerifirmat. Okei, nämä kuljettaa sitten taas energiaa, eli liittyy ehkä pikkasen siihen sektoriin. Mutta esimerkiksi tämä Scorpio Tankers, joka on ehkä tuolla Finanssi-Twitterissä ollut yksi aika suosittu osaketikkeri tässä oikeastaan jo useamman vuoden ajan. Ja tämäkin on tuosta tämän vuoden alusta vähän yli $10 noussut, eilen jo yli $30. Eli kyllä tämäkin niin kuin markkinan pinna-alta, vaikka sieltä löytyy niitä laskevia kursseja, niin sieltä löytyy myös tämmöisiä vahvassa nousutrendissä olevia yhtiöitä aina. Ja sitten graafi, mitä katsottiin itse asiassa viime viikolla Tampereellakin, eli eteenpäin katsovat PE:t, ja tässä me puhuttiin siitä, että kun hinnat laskee, niin se käytännössä tarkoittaa myös sitä, että arvostuskertoimet lähtökohtaisesti laskee, mikä taas sitten puolestaan tarkoittaa sitä, että tuotto-odotus kasvaa sijoittajan näkökulmasta. Ja tämä on itse asiassa yksi syy, minkä takia mä oletan, että indeksitasolla nähtäisiin vielä ainakin vähintään se 10% lasku, koska pörssit aina tekee ylilyöntejä sekä ylös että alaspäin mentäessä. Ja niin kuin tästä graafista näkyy, niin okei, me vedettiin ensin ylöspäin todella kovaa näitä arvostuskertoimia, ja nyt me ollaan vasta tuossa 10 vuoden keskiarvohujakoilla. Eli nyt sitten olisi tavallaan puolestaan sen niin kuin ylilyönnin vuoro sinne alaspäin mentäessä. Eli haettaisiin se vielä kunnon semmoinen flashi, missä sitten nimenomaan katsottaisiin, että ketkä haluaa olla osakemarkkinoilla mukana ja ei. Puhuttaisiin aikaisemmin siitä, että osakkeet vaihtaa omistajaa just sinne niille vahvemmille käsille, ja ne, jotka haluaa oikeasti olla mukana, niin se puuttuu vielä markkinoilta. Sitä ei ole vielä tapahtunut. Joo, todennäköisesti sitä ei ole vielä tapahtunut, ja se tapahtuu nimenomaan niin kuin pidemmän aikavälin kuluessa, että tarvitaan tämmöinen vähän pidempi laskumarkkina, jotta niin kuin se viimeinen puhdistus tapahtuu tuolla osakemarkkinoilla. Ja kuten sanoit, niin ylilyöntejä yleensä tapahtuu molempiin suuntiin, ja nyt ollaan palattu sinne keskiarvoihin, mikä on siinä mielessä hyvä, että tosiaankin arvostuskertoimet on normalisoitunut, koska ne oli tässä useamman vuoden ihan liian korkealla, ja nyt ne on sekä tuloksien kasvun kautta että kurssilaskun kautta normalisoitunut selkeästi. Yksi riskitekijä, mikä tässä on tietysti, on se, että nyt katsotaan eteenpäin katsovaa P:tä, joka perustuu siis tulevaisuuden tulosennusteisiin. Ja kysymys on se, että toteutuuko se tuloskasvu, mitä tällä hetkellä tuolla markkinoilla analyytikot odottaa. Eli tässä tosiaankin näkee SP500 hinnan sekä sitten tuon tulosennusteen. Eli tuo tummempi viiva on tuo tulosennuste, niin kuin näkyy. Ja se tulosennuste on edelleenkin nouseva. Eli huolimatta kaikesta, niin kuin, mitä taloudessa tapahtuu ja mitä tuolla yritykset etenkin ykköskvartaalilla ehkä pikkasen niin kuin petti etenkin sen niin kuin tulevaisuuden ohjeistuksen kautta, niin nämä tulosennusteet ei ole lähtenyt vielä edes laskuun. Eli nyt ne kuitenkin perustuu tuo eteenpäin katsova PE noihin tulevaisuuden tulosennusteisiin, että jos tuolta löytyy sitten taas pehmeyttä tässä seuraavan 12 kuukauden aikana, niin sitten se periaatteessa nostaa sitä arvostuskerrointa, jos ne tulokset toteutuukin matalampana kuin mitä nyt odotetaan. Tämä on tietysti se riski, mikä liittyy niin kuin noihin eteenpäin katsoviin tulosennusteisiin, eteenpäin katsoviin PE-lukuihin. No tässä on slaidi mun makuun, eli tämä vähän niin kuin puoltaisi sen puolesta, mitä mä oon täällä puhunut. Eli jatkettaisiin vielä alaspäin. Ja tässä on niin kuin näitä kovimpia karhumarkkinoita, eli tämä on nyt sellainen kunnon pelotteluslaidi. Ja me jouduttiin vähän justeeraan käyrää, kun se ei ollut ihan ajan tasalla, mutta nyt SP500 on tullut tuon 20% alas, niin miltä se näyttää sitten, niin kuin, että jos otetaan isompaan perspektiiviin, että miltä nämä isot karhumarkkinat on näyttänyt, niin kyllä tässä periaatteessa saattaisi olla vielä kunnollakin sitten matkaa tuonne alas.
Joo, tosiaankin, jos nyt oltaisiin valumassa semmoiseen oikeaan pitkäkestoiseen karhumarkkinaan ja ikään kuin tulisi jotain niin kuin vielä lisäkriisejä tähän päälle, esimerkiksi tuo niin kuin velkakupla alkaisi jollain tavalla poksahtamaan, joka aiheuttaisi finanssijärjestelmälle jotain ongelmia ja tulisi semmoinen niin kuin kunnon finanssikriisi tähän vielä päälle, niin silloin saattaisi mennä tämmöiseen karhumarkkinaan, mitä tässä kuvassa näkyy, että tässä on tosiaankin valittu historian kaikista vahvimmat karhumarkkinat tuohon, ja tämä nykylaskuperspektiivi, että siinä mielessä ei olla nähty vielä mitään, jos meille tulisi semmoinen niin kuin vahva, pitkäkestoisempi laskumarkkina. Eli kaikkeen pitää varautua. Mutta ehkä jos pikkasen pehmennetään tätä, niin voi näyttää seuraavaa slaidia, jos tosiaankin näkyy niin kuin laajemmalla skaalalla näitä laskumarkkinoita. Eli ne ei välttämättä ole kuitenkaan sitten niin pitkiä tai niin syviä kuin tässä äskeisellä slaidilla, missä näkyy ne kaikista vahvimmat karhumarkkinat. Eli tosiaankin tämmöinen niin kuin keskimääräinen karhumarkkina kestää 14 kuukautta ja laskua kertyy SP500 puolella 27%. Eli 20% me nähtiin jo, keskimäärin nähdään 27% laskua. Eli siinä mielessä osa näistä karhumarkkinoista ei ole ollut tätä vahvempia, mitä niin kuin nyt ollaan jo nähty. Ja jotkut on jopa kestänyt vähemmän aikaa kuin tämä laskumarkkina, mitä nyt ollaan nähty. Et siinä mielessä noi viimeisimmät esimerkit näistä vahvoista karhumarkkinoista, eli tuo IT-kuplan puhkeaminen ja finanssikriisi, niin on oikeastaan niin kuin tässä niin kuin historiallisessa tarkastelussa niin kuin syvimpiä karhumarkkinoita oikeastaan, mitä ollaan nähty. Eli ei kannata vetää yhtäläisyysmerkkiä siitä, että nyt jos mentäisiin vahvaan karhumarkkinaan tai saataisiin taantuma Jenkeissä, niin sen täytyisi näyttää siltä, mitä nähtiin finanssikriisistä tai IT-kuplan puhkeamisen jälkeen, vaan ne voi olla paljon miedompiakin ne karhumarkkinat. Et siinä mielessä kukaan ei voi tietää, miten tästä mennään eteenpäin, ja niin kuin viime vuosien aikana ollaan nähty, niin ei tiedä, että mitä mahdollisesti maailmalla tapahtuu tässä niin kuin seuraavien kuukausien ja vuosien aikana, jotka voi muuttaa taas tätä niin kuin näkemystä hyvinkin vahvasti. Mutta jos mennään ihan vaan sille niin kuin keskiarvojen perusteella, niin meillä olisi vielä jonkun verran laskua mahdollisesti jäljellä tuolla markkinoilla, ja se on niin kuin se peruskeissi, mikä mullakin tällä hetkellä on. Ja sitten sellaisen aiheen pariin, mitä markkinat varmasti ehkä suurimmilta osin seuraa tällä hetkellä, inflaation luvut. Ja nyt tässä näyttää siltä, että ollaan nähty ainakin tämmöinen hetkellinen piikki ja huippu tuolla inflaatioluvuissa. Eli viime viikolla, kun oltiin Tampereella, saatiin just uusia inflaatiolukuja. Sekin lähdet Tampereelta vähän aikaisemmin treidaamaan just näitä inflaatiolukuja. Eli ne oli matalemmalla kuin mitä edellisessä kuussa. Joo, tosiaankin huhtikuun lukemat tipahti tuolta maaliskuun 8,5% 8,2 vai 8,3%, mutta kuitenkin tultiin ensimmäistä kertaa pitkään aikaa alaspäin. Ja nyt kun mennään tuonne vahvempiin vertailukausiin tuon inflaation osalta, niin vaikuttaa siltä, että mahdollisesti toi maaliskuu jää inflaatio piikin huipuksi. Ja siinä mielessä oltaisiin menossa kohti niin kuin parempia inflaatiolukemia, eli ehkä tuolta 8% jo tiputaan 7% hyvinkin nopeasti. Vaikka tuolta löytyy paljon paineita, jotka niin kuin vaikuttaa vieläkin inflaatioon, mutta tosiaankin kun toi vahva vertailukausi alkaa tästä kakkoskvartaalilta, kun inflaatio jo oli vahvasti nousussa viime vuonna tähän aikaan, niin pikkuhiljaa ne alkaa helpottumaan ne luvut sitä kautta, että se vertailukausi on niin vahva. Mutta yksi asia, mikä on negatiivinen näin korkeassa inflaatiossa, kun äidyttiin näin korkeisiin lukuihin, tuonne yli 8%, niin oikeastaan koskaan ei olla säästytty taantumalta tämmöisten näin vahvojen inflaatiopiikkien jälkeen. Eli oikeastaan aina kun nähdään inflaatiopiikki, joka menee yli 5%, niin sitä seuraa taantuma, jotka on merkattu tähän graafiin tuollaisilla vaaleammilla alueilla. Eli tosiaankin niin kuin tämän datan perusteella, jos historiaa voi vetää johtopäätöksiä, niin olisi jonkunlainen taantuma edessä. Toki moni muukin talousmittari tällä hetkellä vaikuttaa siltä, että jonkunlaiseen talouden taantumaan ollaan pikkuhiljaa valumassa. Eli Jenkeissä saatiinkin tuossa ykköskvartaalin bruttokansantuoteluvut, jotka itse asiassa laski neloskvartaalista reaalisena. Eli talouskasvu ei pysy tällä hetkellä tuon korkean inflaation perässä, ja sitten tuo reaalikasvu kääntyy negatiivisen puolelle. Mutta on täällä inflaatiopuolella jotain toivon pilkahduksiakin. Eli tosiaankin, jos katsotaan 10 vuoden inflaatio-odotusta niin Jenkeissä kuin Saksassa, joka siis kuvaa sitä, että miten markkinat hinnoittelee sitä seuraavan 10 vuoden keskimääräistä inflaatiota, niin viime päivinä ollaan nähty itse asiassa jopa laskua tuolla inflaatio-odotusten puolella. Eli siinä, missä markkinoilla on ollut myrkkyä se, että nämä inflaatio-odotukset nousee,
niin se, että ne stabiloituu tai jopa laskee, niin on enemmänkin sitten hyvä asia tuonne osakemarkkinoille. Eli sitten voidaan ajatella, että jos pikkuhiljaa aletaan saavuttamaan jonkunlainen huippu tuolla inflaatio-odotusten puolella, niin siten se ainakin niin kuin helpottaa osakemarkkinan tuskaa sitä kautta, että se ei tarvitse hinnoitella niitä korkeampia inflaatio-odotuksia enää tuonne noihin kursseihin, joten se periaatteessa se paine, mitä nämä inflaatio-odotukset on antanut tuonne osakemarkkinoille, ne olisi pikkuhiljaa väistymässä. Ja itse ainakin niin kuin uskon, että pikkuhiljaa ollaan saavuttamassa jonkunlaista järkevää tasoa näissä, ja nämä odotukset ei välttämättä enää sitten kasvaa ainakaan samassa kulmassa, missä nyt ollaan menty tässä oikeastaan viimeiset pari vuotta ylöspäin aika kovaa tahtia. Okei, eli inflaatiopuolella meillä selkeästi olisi näkyvissä ehkä tämmöistä helpotusta, mutta me ei oikeastaan vielä tiedetä, että miten se sitten oikeasti iskee tämä niin kuin nykyinen inflaatiotilanne ja mahdollisesti laskevat inflaatioluvut, niin vaikuttaako se nyt sitten yritysten tuloksiin, eli Q2, Q3, mahdollisesti myös Q4, niin siellä me nähdään ihan oikeasti, että miten se vaikuttaa yrityksiin, niiden tuloksiin, ja sitä kautta totta kai sitten taas markkinat pystyy hinnoittelemaan sitä sitten siihen suuntaan, että onko ne nyt oikealla tasolla vai ei. Joten inflaatiosokin vaikutus varmaan tullaan täysmääräisesti näkemään vastata seuraavien kvartaalien aikana. Et nyt nähdään itse asiassa, että jopa 85% yrityksistä on maininnut sanan inflaatio näissä omissa tulosjulkistuspuheluissaan, mitä pidetään tulosjulkistuksen jälkeen. Eli tosiaan sen vaikutus on monen yhtiön vahva ja tullaan seuraavien kvartaalien aikana varmaan näkemään vielä vahvemmin kuin mitä nähtiin nyt tuossa niin kuin ykköskvartaalin aikana. Että se tulosvaikutus varmaan tulee selkeämmin läpi vasta niin kuin tässä loppuvuoden aikana ja mielenkiintoista nähdä, että minkälainen se on. Ja sitten salkut vielä jakson loppuun, eli sulla Jukka, niin Tesla on nyt vähän isommalla painolla ja ne ostot ei ihan nappiin osunut, niin vissiin siitä syystä nyt sitten salkkukin on tärähtänyt taas tuonne pakkasen puolelle. Joo, tosiaankin lisäsin osakepainoa viime viikolla just sen takia, että lasku näytti vähän ylimitoitelta. Uskoin, että jonkinlainen pomppu tulee. Tesla on lisännyt pitkin tätä laskua tässä jälkikäteen katsottuna liian aikaisessa vaiheessa, ja Tesla on tuonut salkkua alaspäin. Oikeastaan noin muut treidit taas tuonut salkkua ylöspäin. Eli viime viikolla ostin tosiaan AMDtä, Pinterestia, Datadogia, DoorDashia. Niistä luovuin jo kahdesta viimeistä mainitusta yli 10% tuotolla. Pinteresti ja AMDkin melkein 10% tuotto tällä hetkellä niissä. Eli niin kuin, muuten ihan hyviä treidejä, paitsi Tesla on tuonut salkkua alaspäin, kun on ostanut pitkin laskua sitä lisää. Eli se treidi ei ole mennyt mitenkään erityisen hyvin. Mutta edelleenkin tuotto euromarkkinan kanssa on ihan niin kuin OK-tasolla. Tuossahan tosiaankin oli 2 viikkoa sitten, kun puhuttiin siitä, että ostan osakepainoa siihen Fedin kokoukseen. Se näkyy hyvin tässä, tämä piikki. Ja uskoin, että siinä vaiheessa oltaisiin saatu pidempikin nousupätkä tai ainakin useamman päivän nousu. En myynyt siihen Fedin aiheuttamaan piikkiin, jolloin salkku tuli nopeasti alaspäin, mutta treidaajana näin tilanteen, että tullaan alaspäin ja periaatteessa myyn break-evenillä lähes kaikki, mikä salkku oli lisätty siinä vaiheessa, jolloin se salkku ei tullut siinä mittakaavassa sitten alaspäin, kuin mitä se olisi muuten tullut jos ne olisi jättänyt salkkuun. Eli se trade ei onnistunut, mutta siitä ei oikeastaan taas tullut tappioitakaan. Mutta sitten taas sen jälkeen, niin kun oltiin nähty useampi päivä laskua, niin lähdin pikkasen kasvattamaan osakepainoa. Ehkä jälleen pari päivää liian ajoissa, etenkin näiden firmojen kanssa, jotka heiluu tämmöistä niin kuin 10% tai yli 10% päivässä, niin toi salkkukuva ja heiluu aika nopeasti. Kävi tuolla yli -10%, nyt se on palautunut taas tuohon -5% tienoille. Ja osakepaino on kuitenkin tuommoinen 2/3 tuosta salkusta, eli jopa niin kuin poikkeuksellisenkin suuri tällä hetkellä verrattuna siihen, mitä siellä yleensä on. Et uskon, että tässä seuraavien viikkojen aikana nähdään jonkunlaista nousurallia ja katsotaan, jos toi salkun suhteen päästään tuonne plussan puolelle tämän vuoden osalta. Mutta mitäs sun salkku? Joo, siellä ainut uusi rivi oikeastaan tämä uusi listautuja, eli Vitted. Ja siihen tosiaan heitin ihan minimit siitä syystä, että kun tämä markkinatilanne nyt on mitä on, sijoituskeissinä vaikutti mun mielestä ihan mehukkaalta, varsinkin silloin just kun tätä merkintää tein tuohon listautumiseen, mutta just tämä ikävä tunnelma markkinoilla, niin vähän sitten myös karisti niitä omia fiiliksiä ylipäätään tästä koko keissistä, niin siitä syystä sitten itse jätin sen minimiin sen merkinnän, enkä lähtenyt sitten tavoittelemaan mitään sellaista ylimitoitettua possaa, jos olisi voinut mahdollisesti saada
ihan ok pikavoitto, jos markkinatilanne olisi ollut normaali, mutta tällä hetkellä kun ollaan tämmöisessä jonkin sortin laskumarkkinassa, niin toi Withered kanssa sitten pörssiavaukseen lähti laskuun. Nyt se on näköjään sitten 7 pinnaa miinuksella. Ja no, tässä nyt kuukausi istutaan vielä sen päällä ja katsotaan, että jos se nyt tokenisi siitä. Mitään sen kummempaa en ole salkussa tehnyt. Odotellaan edelleen käteiskassan kanssa, että tultaisiin vähintään se 10 pinnan lasku, mistä nyt tässäkin jaksossa on puhuttu useampaan otteeseen. Ja sen jälkeen sitten voisi taas ladata salkkuun vähän lisää lappuja ja lähdetään sitten taas uuteen nousukiitoon. Joku ehkä huomaa, että tuossa on tuo oma pääoma lähtenyt laskemaan, mutta se johtuu ihan myös siitä, että totta kai salkkukin on tullut tonttiin, mutta tässä on tuli kämppäostoksia tehtyä ja muuta, niin sitten on varainsiirtoveroa pitänyt maksaa ja hankintoja, kämppää ja muuta tämän tyyppistä. Eli käteistä on lähtenyt salkusta pois, mikä sitten johtaa siihen, että osakepaino salkussa suhteellisesti nousee. Niin se tässä on niinku ikävänä puolena, että sitten kun osakepaino on taas enemmän ja itse kun odotan edelleen sitä laskua, niin sitten nämä totta kai liikkeet, mitä salkussa on, niin ne voimistuu. No niin, eli jäädään odottamaan sitä pomppua, toivottavasti vahvaa pomppua tuolla markkinoilla, niin saadaan molempien salkkukuvat osoittamaan oikeaan suuntaan. Yes. Ja siinä oli tämä jakso tällä kertaa. Muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja niin, ensi viikolla uusi jakso, uudet kujeet, tai oikeastaan ihan samat kujeet, mutta nähdään ensi viikolla. Morjes! Hyviä treidejä!